Luukku 15. Telttaretki. Kiva, kun sä pääsit tänne. Joo, eipä mitään. Niin mun ei tarvi ainakaan itse olla täällä taikka yksin. Jäädäks tähän? Pystytetään kohta sitten teltta. Joo. Näyttää jo nyt tosi isolta. No niin. No, nyt on hyvä. No niin, eiköhän me olla pian valmiita. Joo. Nyt ilta rupeaa hämärtää, niin mennään kohta sitten nukkumaan. Joo. Mitä piirakkaa tää siis on? Joo, tää oli siis omenapiirakkaa. Täällä on ihan sairaan pimeetä. Onneksi mä otin taskulampun. No niin, nyt näkee ainakin vähän sen paremmin. Okei, hyvä. Mut mennään nyt nukkumaan. Joo. Ootko sä sanonut jo syötyä? En ihan vielä. Mut nyt on. Okei, no mennään nukkumaan. Mä oon vasta ihan hirveästi. Okei, mun täytyy vaan lukita toi auto. Taikka sen ovet. Voisiks mä sittenkin nukkutua autossa, koska musta tuntuu, että siellä olisi vähän sen silleen niinku... Musta tuntuu, että me ei molemmat mahuta tonne telttaan hirveän hyvin. No, ihan kuinka vaan. Hyvää yötä, Liisa. Hyvää yötä. Liisa, herää! Mitä nyt? On aamu ja meillä on aamutalli! Oikeasti, oliko se vaan unta? Eikä ulkona olekaan lunta, tai siis ruohoa. Se onkin vaan lunta. Ja hirveästi.